toinen osa. Saimme vihdoinkin rahat kasaan uuteen kokikseen. Toivomme, että aikakone onnistuu nytten. Siinä. Katsokaa tätä. Uskomatonta. Aiomme nyt tehdä uudestaan sen. Minä pistän sen mentosin ensin tuonne ja sitten pistän sen sohvaan. Pitäisi tälleen hetken. Totta. Ettei enää tipu pois. Sit sä laitat sen mentosin, kato siihen sisään. Lasket ton pullon nopeasti. Niin. Heti kun se on tippunut, se lasket ton pullon nopeasti maahan. Niin. Eikö tälleen Ja sitten mä sanon sulle, että sä ajat. Ja sitten sä ajat. Joo. Okei, tässä on menton. Kastilli. Tänään mä menen pyörän selkään. Mä vaan sanon. Kyllä. Jos mä... Pääsen ajassa. Mä voin tuoda siihen sulle kuuluaisia. Hienoa. No niin, sitten kun mä sanon, niin ajat. Mä pidät tätä vähän ylhäällä. Joo, mä en tota...